Kato, Maline! Moro! Moro! Mistä sä olet tulossa? Asuntonäytöllä. Ui, eikö sä ole vieläkään löytänyt mitään? Ole, se Turtola myy mulla kämpää. Minkä tärisee sit pieniä näytöllä? Mä voitin kasinosta, päävoito. Hienoo, hei, mut mitä sitten? Tässä Turtola sanoi, mun pitäis ostaa sijoituskämpää. Eläkepäiviksi kuulemma. Mä kuulemma. Vaikka nyt ja menet vaikka etelään mieluun. Millai? Solid House, Lauri Turtola.